Aasilka täällä. Älä mielessä siellä keittiössä. Hei. Hei, olen seksiterapeutti. Multa voi kysyä niksiä ja neuvoja seksielämään, parisuhteeseen, lisää potkua ja intoa. Annan hyvän neuvon joka naiselle ja miehelle. Meiltä voi tulla kysymään ihan milloin vaan. Tulkaa hihasta nykäisemään, niin me kerromme sen. Jos tahdotte tietää, niin kun silloin kun mies on pahalla tuulella, niin miten miehen saa iloiseksi tekemällä ruokaa, hyvää ruokaa, leffaa, niin laittaa leffa illalla pyörimään, mies tulee töistä, laittaa ruoan pöytään. Ja sitten sanoo omalle rakkaalle, mentäisikö katsomaan hyvää leffaa, herkkujen kera. Ja sitten ei kun sänkypanoille liukkarin kerran vielä. Täältä on minä annan aina hyvät neuvot kaikille parisuhteeseen. Olen seksiterapeutti. Tykkään antaa tosi paljon seksin neuvoja. Se on oikein avot.